Niin. Tuossa nyt on. Ne voi pitää tätä näin, tässä näin. Niin. Joo, no niin, sitten lähtee tämä. Tämä oli kuitenkin, ei se ole kovin tuonne onneksi tunkeutunut. Ei se niin paha ollut kuin viimeksi, että kyllä se tosiaan sitä pystyy vielä käyttämään. Ja sitä aina vaan, että se raivosuttavankin lujaa, kun ei mene. se oli tuo yksi valmis halkeama, mikä siinä oli. Vissiin, joka sitä vaan suureni. Joo. Sen verran sitä päästi, että se ei niinku käynyt tasaisesti. Se saattoi olla silloin, kato, mulla ei ollut sulle ehkä täysin ehjä. On pakko tulla tämmönen. No niin, nyt se lähti. Kyllä tuossa olisi kieltämättä ollut aika hädissään. Uskaltanut hakata noin kovaa, jos Toivotaan, että tuo uusi olisi nyt lujempi. Eikä se enää näe. Sitten olisi melkein sen pölyimurin paikka. Joo. No niin, nyt tyssää se poikki. Tuosta noin. Niin.